Hyvää iltaa arvoisat katselijat ja tervetuloa illan pikkukakkosen pariin. Minä olen Markus Maki Kojo ja tämä on Kari Koala. Eikö ookin? Kari Koala. Tänään ohjelmistoon on tullut pieni muutos, arvoisat lapsukaiset. Tänään näemmekin MacGyver-jakson ydinpommi sukkahousuista tilalla dokumenttielämyksen, joka ei takuulla jätä ketään kylmäksi. Tämä koskettava elokuva Kari ja maaginen sormi on kyllä mestariteos vailla vertaa. Antoisaa elokuvailtaa. Kari, pizza tuli! Älä. Mihin oot viemässä pulpetteja? No. Älä. Ihan oikeasti. Sinä sinipaitainen siinä. Mihin olet viemässä pulpetteja? Älä. Miksi tulet myöhässä, Brett? Näärin. Mä olin liiketunnilla. Kuinka kauan olet myöhässä? Kuinka monta minuuttia? 5. 5 minuuttia. Kuinka kauan puit vaatteita päälle? 3. Kuinka kauan olit suihkussa? 2. Kuinka kauan kuivasit itseäsi? 2. Älä. Kuivasit 3 minuuttia. Kuivasit 3 minuuttia. Saattaa olla. Jos ei kiinnosta, voit painua saman tien ulos. Kari! Mä oon valmis jo. Miten menee? Mä varmaan ällä tulee. Mä oon valmis jo. Jumalauta! Jos ei kiinnosta, Nesteen kahvila on tuolla suunnassa. Ihan oikein. Älä. Toiset päkertää täällä koetta. Aivan hikihatussa. Ja sä tuut tänne huutelemaan Kartsajokista. Ihan oikeasti. Kuinka kauan teit koetta? 3 tuntia, nyt saakin tästä lähteä. Kari, tsemppii sulle oikeesti. Tsemppaa. Mä lähden tästä. Tavattiin Karin kanssa päiväkodissa. Oltiin ihan hyviä kavereita, mutta sitten lukioaikana Kartsalle tapahtui jotain. Monet sanoo, että kun Kartsa löysi sen maagisen sormen, niin ei ollut enää paluuta tavalliseen arkeen. Kartsa äiti soitteli mulle aina iltaisin ja sanoi, että Kartsa oli löydetty osoittelemasta ihmisiä, viattomia siviileitä kadulla. Kyllä mä kans uskon, että se olisi ollut parempi, että Kari ei olisi sitä maagista sormea koskaan alkanut käyttää. Mitä kyllä salissa? Prodigy. I got the magic stick. I know if I can hit once, I can hit twice. I hit the baddest chicks. Sure they don't believe me, then come with me tonight and I'll show you magic. What? Magic. I got the magic stick. I'm a freak to the core. Get a dose once, you gon' want some more. My tongue touch your girl, your toes bound the girl. This exclusive stick, I don't share with the world. I had you up early in the morning, back shots, drop of the low, can't stop it. Miksi istutte siinä? Älä.
Ylös! Suomalainen! Missä olit tunnilla? Meillä oli parityö tänään. Katso, kyllä sä tiedät, että mulla on duunihommia. Kai sä tiedät, että koulu on sun duuni tällä hetkellä. Koulusta ei saa fyrkkaa. Joudun jättämään esitelmän väliin. Sori. Saimme jälki-istuntoa. Se oli ensimmäinen jälki-istuntoni. Sori, katso. Pitääkin olla pahoillaan. Pyhi hanurisiksi, mennään tuohon ulos. Okei. Sä laitat ton oven kiinni. Kari. En. Kari! En. Kari! En. Ei sinä mustapaitainen siellä!